Okei, nyt tuossa pitkästä aikaa uutta vlogivideota. Me ollaan tänään menossa tuonne Tampereelle. Käydään vähän kattoo minkälaisia parkkeja Tampereelta löytyy. Mä en ikinä käynyt itse Tampereen parkeilla. Siitä on muutenkin pitkä aika, kun on käynyt ylipäätään Tampereella, niin tästä tulee varmaan ihan kiva vlogi. Okei, nyt on tullut tänne Tampereen Isovilsen skeittiparkille iltasessareille, niin otetaan vähän klippejä. No niin, nyt on seuraava aamu täällä Tampereella ja me päädyttiin iltasessareiden jälkeen yöpymään tähän meidän uuteen matkailuautoon tänne tämmöisen kivan järven rannalle. Tässä näkyy vähän. Aika kiva mesta, tässä on uimapaikka ihan vieressä ja tässä ollaan parhaillaan aamupalaa tekemässä. Täällä on tekeillä aamupalat. Joo, ajateltiin tänään mennä tonne Tampereelle keskustaa päin katsomaan vähän toisia parkkeja ja etsimään streettispotteja, niin nähdään siellä. Okei, me tultiin nyt tänne Suokkapuiston parkille täällä Tampereella. Niin ajateltiin, että otetaan vähän klippejä. Piti ihan kun tänne Tampereelle tulee, niin näsineulaakin tulla katsomaan. Niin kohta nähdään tuolla ylhäällä. Hei, nyt ollaan kotimatkalla. Tampereella oli kyllä tosi kiva reissu käydä pitkästä aikaa siellä. Tampereella on kyllä aika hyvät parkit, että kannattaa käydä testaamassa ne. Ja nähdään seuraavassa videossa.